Hei. Tämä video, jonka mä nyt teen, on tarkoitettu ihmisille, jotka tekee töitä lasten parissa. Elikkä terapeuteille, psykologeille, koulukuraattoreille, opettajille, jopa vanhemmille, jotka miettii, miten he auttaa omia lapsiaan silloin, kun niillä on jotakin mielenterveysongelmia, hankaluuksia, vaikeuksia, pelkoja, käytösongelmia tai mitä tahansa periaatteessa ongelmia. Ja mähän olen kehittänyt työtovereiden kanssa menetelmän, jonka nimi on muksuoppi. 15 askelta, joiden avulla autetaan lapsia voittamaan näitä ongelmia. Että luodaan yhteistyösuhde lapseen, otetaan lapsi mukaan tämmöiseen eräänlaiseen, voisiko sanoa jopa leikilliseen lähestymistapaan, missä että lapsi ikään kuin voittaa oman ongelmansa opettelemalla jonkun taidon, joka on juuri se taito, mikä häneltä puuttuu. Eli oppimalla sen taidon hän voittaa sen ongelmansa. No usein kun mä opetan tätä muksuoppia, niin ihmiset sanoo ihan suoraan, että mikä tämä teoria on tässä takana. Että mihin tämä perustuu, tämä 15 askeleen systeemi. Ja mä oon sitä vitsaillut, että monta vuotta mä aina sanoin, että ei tässä ole mitään teoriaa, että on vähän tämmöinen käytännöllinen käsityöläisammatissa, ei tarvita niinkään teorioita. Mutta sitten joskus se on tavallaan niin kuin pakkokin jotenkin, ainakin jos ei nyt ihan teoriaa, niin pitää ainakin selittää, että mikä tämä ajattelu on tässä takana. Ja mä oon käyttänyt nyt itse asiassa monta vuotta Tapani Aholan kanssa, tavallaan keksittiin tämmöinen frame of reference, tämmöinen malliajattelu tähän taakse. Ja me käytetään siitä vähän tämmöistä leikillistä nimitystä kukkamaljakkoteoria. No, minkä takia? No, kun siinä on kolme kukkaa, kolme periaatetta, joita pitäisi jotenkin kunnioittaa, jotta me onnistutaan lasten auttamisessa. Ja nämä kolme periaatetta mä nyt sitten tässä videolla aion esittää niin lyhyesti ja fiksusti kuin mä nyt osaan. Ja se eka periaate on, että kun me jutellaan lapsen, perheen, vanhempien, jopa ystävienkin kanssa, niin että me aina jutellaan sellaisella tavalla, että sit syntyy toiveikkuutta. Tunnetta siitä, että tämä tulee onnistumaan. Me kyllä keksitään tähän joku ratkaisu. Ja tämä toiveikkuuden herättäminen ei ole tietenkään merkityksellistä, vaan jossain muksuopissa se on kaikessa auttamistyössä. Jopa lääkkeiden antamisessa sillä on merkitys, että ihminen tulee, että ihmiset tulee sinne olemaan, että hei, tämä voi nyt onnistua. Tässä päästään varmaan eteenpäin. Ja meillä on ihan spesifejä tekniikoita, joiden avulla tätä toiveikkuutta herätetään. Itse asiassa se lista on aika pitkä, enkä mä aio kaikkia käydä tässä läpi. Mutta mä voin sanoa joitakin semmoisia ikään kuin lempimenetelmiä, joilla saadaan siihen niin kuin tunnelmaan semmoinen, että jukra tämä, tässä me varmaan päästään eteenpäin. Ja yksi klassisista on tietenkin se, että aina jutellaan ihmisten kanssa, että onko jo vähän mennyt paremmin? Onko siinä tapahtunut jotain pientä edistystä, jopa pienikin edistys? He lisää heti toiveikkuutta, että tässä voidaan päästä enemmänkin eteenpäin. No jos ei ole mitään pientä edistystä, niin sitten usein kysytään, no onko jollain elämän alueella, onko niinku tapahtunut, että välillä on ollut parempi, joku parempi jakso tai parempi päivä tai joku parempi tilanne. Sekin on jo sellainen, että jos on ollut mitä tahansa parempia hetkiä, niin kyllä se sitä toiveikkuutta heti lisää. Ja yksi mikä on myös tärkeää, että kun jos halutaan toiveikkuutta, niin ihmisille pitää antaa sellainen tunne, että he on tullut oikeaan paikkaan. Täällä meidän jossain, missä me nyt ollaan töissä, täällä me ollaan vähän niin kuin erikoistuttu näihin juttuihin ja me ollaan autettu paljon lapsia, joilla on ollut samantapaisia ongelmia. Vähän niin kuin, että ei hätää, te olette tullut oikeaan paikkaan, täältä saa apua ja me tiedetään, mitä me tehdään. Vähän semmoinen, niin kuin, että meihin voi luottaa. Ja ei sekään nyt niin huono idea olisi, vaikka olisi muiden asiakkaiden jotakin raportteja, videohaastatteluja tai jotain kirjeitä.
mitä he on kirjoittanut, he on saanut avun täältä. Jolloin tulee sellainen toiveikas olo, no kai mekin voidaan saada apua, jos muutkin on saanut täältä avun. Ja tämä on kaikki sitä toiveikkuuden herättämistä. Vielä semmoinenkin toiveikkuuden herättämisen tapa on, että kysytään ihmisiltä, että mikä olisi hyvä tulos tästä meidän keskustelusta. Tai jos koulussa on ollut ongelmia, niin mitä te haluaisitte kuulla, että opettaja kertoisi, jos nyt on mennyt paremmin. Niin tavallaan enemmän niin kuin sinne tavoitteen suuntaan viedään sitä keskustelua, mitä toivotaan, mitä halutaan, mikä olisi merkki siitä, että homma alkaa pelittää. Mikä olisi pieni merkki siitä, että homma alkaa pelittää? Mikä olisi vähän isompi merkki, että homma alkaa pelittää? Toiveikkuutta tulee jo siitä, että ihmiset pystyy kuvittelemaan mielessä, että asiat menee parempaan suuntaan. Sitten on vielä semmoinen asia, mistä on hyvä puhua ihmisten kanssa, että mitä on ollut aikaisemmin jotakin semmoisia vaikeuksia tai hankaluuksia, että ei ole meinannut oppia tai ei ole meinannut oppia vaikka nukkumaamassa sängyssä tai ei ole meinannut oppia puhumaan, ei ole meinannut oppia hillitsemään impulssejaan. Mitä tahansa ongelmia tai hankaluuksia lapsilla on aikaisemmin ollut, joista on jo selvitty. Sitten saa kivoja keskusteluja. Voi kysyä, mikä auttoi ja kuinka sä pystyit ja miten sä osasit. Kaikki onnistumiset, vaikkei niin nyt niin hirveästi olisi tekemistä juuri tämänhetkisen ongelman kanssa, ne lisää toiveikkuuden tunnetta. Voimavarat. Minkä takia me aina jutellaan lasten kanssa heidän voimavarat? Missä oot hyvä? Mitä sä osaat? Mitä taitoja sulla on? Oi mahtavaa! Ja osaa laulaa, ja osaa kirjoittaa, ja osaa pelata jalkapalloa. On taitava tietokonepeleissä. Kaikki taidot ja kyvyt, mitä lapsella on, ne on, niistä kun keskustelee, niin siitä saa semmoisen tunnelman aikaiseksi, että noin paljon on kykyjä ja taitoja. No eiköhän tästä nyt yksi kyky ja taito vielä lisääkin löydetä. Ja sitten tietenkin minun ikuinen lempparini, lempiteemani, millä toiveikkuutta kasvatetaan, että ei puhuta ongelmista. Jos lapsi vaikka nyt lyö toisia lapsia, niin ei sitä lyömisestä puhuta. Puhutaan siitä, mitä pitää oppia, mikä taito pitää treenata. Se olisi varmaan sitten, että oppii rauhoittaa itsensä, kun suututtaa, tai oppii menemään vaikka opettajan tai lastentarhan opettajan luo, jos meinaa tulla semmoinen kiukku, että tekisi mieli jo melkein jotain toista lasta lyödä. Aina käännetään se keskustelu johonkin taitoon, mikä lapsen pitäisi opetella. Ja silloin jotain tapahtuu, koska aina kun puhutaan ongelmista, tulee semmoinen toivoton olo. Ja aina kun puhutaan taidoista, niin tulee melkein automaattisesti semmoinen toiveikas olo. Jotenkin se sana taito, ikään kuin se melkein niin kuin sisältää optimismin siemenen. Mä oon huomannut, että semmoinenkin asia vaikuttaa muuten toiveikkuuteen, että millä nimellä ongelmia kutsutaan. Koska mehän meidän kulttuurissahan annetaan ongelmille, psykologisille ongelmille, me annetaan lääketieteellisiä nimiä. ADHD, syndrooma sitä ja tätä, Aspergerin syndrooma, autismi. Ne on niin vakavia sanoja. Depressio. Me käytetään niin vakavaa lääketieteellistä kieltä, että kun tuommoisia sanoja kuulee, niin toiveikkuus jo melkein, niiden sanojen takia jo melkein lähtee häviämään sieltä. Että yritettäisiin löytää jotain niin kuin kivempiä termejä, jos meidän ylipäätänsä on pakko puhua itse ongelmasta. Joskus täytyy sanoa asia niin kuin se on. Raivari peikko. Parempi kuin impulssikontrollin häiriö. Keksitään jotain semmoisia arkikielisiä sanoja. Mä oon joskus sitä vitsailu, että sen sijaan, että lapsilla on depressio, niin meidän pitäisi varmaan sanoa, että
ne kärsii tämmöisestä oireyhtymästä, jonka nimi on IMP. IMP. No voi herra, josta silloin depressio, nyt silloin vielä IMP. Ja sitten kysytään, mitä ihmiset tietenkin kysyvät, mitä se IMP tarkoittaa. Ja sitten se on lyhennys sanoista, ilo mennyt piiloon. Tämä on mahdollista melkein joka ongelmalle, että me löydetään sille joku, voisiko sanoa keveämpi nimi. Joku nimitys, joka vähän herättää, kansanomainen. Kaikille ongelmille voi antaa kansanomaisen nimityksen. Samanaikaisesti siellä saa olla lääketieteellistä kirjanpitoa varten joku tuommoinen hieno lääketieteellinen termi. Mutta jos me halutaan, että ihminen pääsee ongelmasta eroon, niin ei se nyt ehkä ole paras nimitys, se on enkompreesi. Tai enuriisi, se kuulostaa niin hirveältä, sanoo vaan, että pissa tulee housuun tai kakka tulee silloin tällöin housuun, niin se on jo paljon parempi. Tai sitten keksii käyttää jotain vielä kivempaa nimitystä, niin kuin australialaiset kollegat aikoinaan ehdotti, että enkompreesi on nimeltään sneaky poo. Mitenhän se nyt sitten käännettäisi? Me käännettiin se joskus sanalla kakkaränkkä. Niin kuin on känkkäränkkä, niin voi olla kakkaränkkäkin. Ja heti kun sä vaihdat sen sanan, niin ai, kun toiveikkuus jo rupeaa lisääntymään. Noniin, no nyt se toinen kohta. Se toinen kohta on sitten yhteistyö. Tietenkin yhteistyö lapsen kanssa. Ja sen takia aina jutellaan lapsen kanssa mielellään kaikkea, mitä hän osaa ja missä hän on hyvä ja miten hän on niin hieno ja miten hän on niin taitava ja mitä kaikkea hän on oppinut. Se herättää jo semmoisen lapsen halun olla yhteistyössä sun kanssa. Mutta kun mä sanon yhteistyö, kukka, yhteistyö, niin mä en nyt tarkoita sitä, että mulla on niinku itselläni hyvä yhteistyö siihen lapseen. Se nyt ei ole maailman vaikein asia. Vaan mä tarkoitan, että tehdään yhteistyötä koko sen niin kuin sosiaalisen miljöön kanssa. Lapsen vanhempien kanssa, jotka on tärkeitä siitä, että me saadaan tulosta aikaiseksi. Opettajan kanssa, lastentarhan opettajan kanssa, ystävien kanssa, mummin kanssa, viuluopettajan kanssa. Koko se niin kuin social network. Me halutaan, että se tulee tähän juoneen mukaan. Kaikki osallistuu, kaikki auttaa, kaikki tukee, kaikki puhaltaa yhteen hiileen. Ja miten saadaan tämä yhteen hiileen puhaltaminen aikaiseksi? No, siihenkin on olemassa konsteja. Tietenkin ratkaisukeskeinen ajattelu, sekin jo herättää halun yhteistyöhön. Mutta aloitetaan siitä, että kun siinä on jotain superväsynyttä opettajaa ja epätoivoisia vanhempia, niin ekaksi nämä ihmiset täytyy niin kuin jotenkin, heitä pitää kuunnella ja heille antaa vähän sympatiaa ja sanoa, että voi vaikea tilanne ja hankala. Sitten pitää antaa myös vähän positiivista palautetta. Te olette olleet hirveän kärsivällisiä, te olette kokeillut kaikkea ja te olette näkee, että te välitätte ja te teette kaiken ja auttaaksenne tätä lästä. Vanhemmat ja opettajat ja kaikki ihmiset, jotka on siinä ympäri, ne tarvii vähän niin kuin tunnustusta ja ymmärrystä, jotta ne alkaa rauhoittumaan. Eikä ole niin vihaisia, kun ei kukaan auttaa. Sympatiaa, tervetuloa, nyt kerrankin saa sanoa, miten hankala tilanne on ja muuta. Ja sitten me aletaan aika pian puhumaan niin kuin taidoista. Me käännetään se koko keskustelu, tämmöisessä niin kuin, vähän niin kuin joku taitovalmennusprojekti, jolloin heillekin alkaa tulla niin kuin sitä toiveikkuutta. Jos vanhemmat tai opettajat sanoo, että sillä on tätä ongelmaa ja sillä on tämä ongelma ja tämä ja tämä ja tämä ja tämä ja sillä on hirveästi ongelmia. No niin kuin ylitse vuotava on se lapsen ongelmakehä, niin mä oon ainakin joskus tehnyt niin, että mä oikein kirjoitan joka ongelman ylös, mitä vanhemmat kertoo tai opettaja kertoo. Nyt lapsi ei sitten ole mukana tässä keskustelussa.
keskustelussa säästetään hänet ongelmakeskusteluilta. Ja sitten me otetaan ongelma kerrallaan ja me käännetään ne tämmöisiksi, voisiko sanoa tavoitteiksi tai taidoiksi. Ja siitä tulee sitten semmoinen lista niitä taitoja. Sitten se alkaa se keskustelu, mikä olisi se ensimmäinen taito, mikä sen lapsen nyt pitäisi oppia. Ja mikä ei olisi niin kuin liian vaikea taito sille lapselle oppia. Mikä olisi pieni askel eteenpäin siinä oppimisen tiellä. Tavallaan niin kuin otetaan se koko sosiaalinen miljöö vastaan ja annetaan sympatiat ja ymmärrykset. Ja sitten ei niin kuin kovin kauan ruveta niistä ongelmista jauhaa. Eikä varsinkaan lähdetä miettimään, mistä ne johtuu, koska se on loputon suo. Ihmisillä on omat teoriat ja jokainen tietää, mistä se johtuu. Ja sitten alkaa vielä syyttää toinen toisiaan. Ja ei, you don't want to go down that road, sanoo amerikkalainen. Ja sitten me ruvetaan sitä miettimään sitä taitoa. Mikähän taito tälle lapselle voisi olla? Just semmoinen taito, joka auttaisi häntä nyt sitten eteenpäin. Sillä tavalla se yhteistyö lähtee. Me myös kiitetään mielellään näitä vanhempia ja opettajia ja ystäviä. Jos ne on jo tehnyt jotain, mikä on edes vähänkin auttanut, niin annetaan kiitosta. Ja mielellään niin, että ne antaisivat vielä kiitosta toinen toiselle. Paljon parempi kuin minä kiittelen siellä kaikkia ihmisiä. Parempi kuin ihmiset rupeaa kiittelemään toinen toisiaan siitä vähäisestäkin avusta, mitä ne on saanut. Ja sitten kun me ruvetaan tekemään jotain projektia, niin että me ruvetaan miettimään, no miten se lapsi nyt oppisi tämän taidon ja mitä harjoittelua voisi tehdä. Siinä vaiheessa lapsi on tietenkin mukana. Ei me voida keskenämme päättää, mitä taitoa joku lapsen pitää opetella. Meidän täytyy ottaa se lapsi mukaan ja esitellä sille joku ajatus, että me ollaan ajateltu ja sun äitis tykkää, sun isäs on sitä mieltä, opettaja, sun kaveritkin. Ne ajattelee, että se olisi kauhean hyvä taito nyt sulle tämmöistä taitoa ruveta opettelemaan, että se tekisi sut niin kuin iloiseksi ja sä saisit kavereita ja sulla olisi paljon kivempaa koulussa joka paikassa, kun sä opettelet tämmöistä taitoa. Että ja sitä paitsi. Lapset usein itsekin tietää, mitä taitoja niiden pitää opetella. Ei tarvi edes vääntää rautalangasta, kun kysyy lapset, mikä se olisi sulle hyvä taito opetella, niin kohta se jo itse tietää. Ja jos ei nyt tiedä, niin voi sitä vähän vihjaillakin. Yhteistyötä voi lisätä myös sillä, että ei nyt vaan kiitä ihmisiä siitä, mitä ne on tehnyt, vaan pyytää heitä jotenkin auttamaan ja osallistumaan tähän projektiin, missä se lapsi opettelee jotakin taitoa. Vanhempia siis ei kritisoida, eikä sanota, että sun pitää muuttaa itsesi, jotta lapsi voisi muuttua. Se on se vanha tyyli, joka yleensä ei toimi. Sen sijaan sanotaan, että miten sä voisit osallistua auttamaan sitä lasta oppimaan tämän taidon. Ja miten sä voit omalta osaltasi niin kuin olla kannustavaa ja ehkä muistuttaa sitä lasta jollain kivalla tavalla, minkä se lapsi on itse määritellyt siitä, jos se unohtaa sen taidon. Että kaikki, ketkä on siinä mukana, niin ne kokee, että ne on kutsuttu mukaan tähän lapsen tukiryhmään, nuorten kohdalla ehkä sanottaisiin fan-klubiin. Mutta se on niinku se porukka, joka auttaa sua, siis sua lapsesta, että sä opit tämän taidon ja ne on tärkeitä. Ne auttaa sua vain tietenkin sillä tavalla, millä sä itse haluat, että ne auttaa sua. Joten siinä on aina mukana se lapsen oma tahto ja sen kunnioittaminen. Mutta kun ihmiset saa jonkun niin kuin tehtävän, joka ei ole liian suuri, että heiltä ei odoteta, että heidän pitäisi nyt muuttua äitinä tai olla parempi ihminen tai olla parempi isä, vaan he vaan pienen, ihan vähän vaan, tukee ja auttaa sitä lasta. Kun me ei vaadita liikaa sosiaalisesta miljöltä ja vanhemmilta, heidän on helpompi suostua siihen, mitä me heiltä pyydetään. Ja sitten kun he tekevät sen, niin me voidaan kiittää heitä. Sitten kun lapsi alkaa mennä eteenpäin, niin meillä tulee oikeita niin kuin perusteita sanoa, että
tässä on päästy nyt eteenpäin ja lapsi on alkanut oppia tätä taitoa. Ei olisi ikinä onnistunut ilman tukea ja apua ja kiitos ja kiitos ja kiitos. Ihmiset tulee niin onnellisiksi, kun heidän panoksensa nähdään ja heitä siitä kiitetään, jolloin se tietenkin sitten rakentaa lisää sitä yhteistyötä. Me tiedetään, että lasten auttaminen on tosi vaikeaa, ellei me saada niin kuin sitä sosiaalista miljöä siihen yhteistyöhön. Ja mä aina korostan sitä, että varsinkin kun lapsilla on ongelmia koulussa, niin ei se niin kuin oikein taho riittää sitten, että äiti ja iskä on nyt sitten kovasti kannustamassa. Miten ne voisi kotona kannustaa? Joskus lapselle mitä ongelmia kotona ollenkaan, niin vanhemmat on ihan, miten ihmeessä he nyt voisivat olla tässä jotenkin avuksi ja hyödyksi. Ja silloin tulee luontevaksi, että kysyy, että ketä sulla on kavereita siellä koulussa, miten ne sun kaverit voi auttaa sua siinä, kun sä harjoittelet ja opettelet nyt sitä taitoa, joka on. Vaikka nyt et oppi istumaan omalla paikallaan, eikä kuljeskele pitkin luokassa tai ei huutele sieltä kesken kaiken tai pelleile. Mikä ikinä se ongelma nyt sitten onkin. Ja kolmas kukka nyt sitten tulee. Meillä on kolme kukkaa. Ensin on toiveikkuus. Sitten on se hyvä yhteistyö kaikkeen. Kaikki on mukana auttamassa sitä lasta, että se oppii sen taitonsa kannustamassa ja vähän muistuttamassa ja kaikki saa kiitosta siitä, että ne auttaa ja tukee. Niin sitten me tarvitaan vielä yksi kukka. Ja se viimeinen kukka, tai viimeinen, mutta tämä kolmas kukka on sitten nimeltään luovuus. Luovuus. Ja nyt kun mä sanon luovuus, niin monelle ehkä saattaa tulla ajatuksena, että se olisi niin kuin tämän terapeutin luovuus. Että mun ikään kuin terapeuttina pitäisi olla kekseliäs ja löytää jotakin niksiä ja konsteja, millä tämä lapsi nyt sitten ikään kuin parannetaan. Mutta mä en tarkoita sitä terapeutin luovuutta. Ei se nyt kielletty ole, että se terapeutti tai opettaja on kekseliäs ja silläkin on ideoita. Totta kai ihmisiä. Mutta mä tarkoitan sitä, että mä haluttaisiin koko ajan saada enemmän sitä luovuutta sinne ikään kuin normaali väestölle. Isän luovuus, äidin luovuus ja lapsen oma luovuus, hänen kavereittensa luovuus. Kun me puhutaan luovuudesta, me tarkoitetaan heidän luovuutta eikä meidän luovuutta. Meidän luovuus vaan sen takia, että se vähän ehkä inspiroisi heidän luovuutta. Ja me ollaan tietenkin tässä muksuopissa varsinkin niin aina mietitty sitä, että miten saisi sen lapsen luovuuden sieltä ikään kuin kirpoamaan. Ja se, niitä niksejä on sitten useampia. Ja yksi tämmöinen niksi, mitä on paljon käytetty, on, että kysyy vähän lapselta, että mitä ideoita hänellä on itsellään. Ja sitten vaikka lapsi esittäisi jonkun idean, joka ei se nyt ole niin toteuttamiskelpoinen, mutta joku idea sieltä lapselta tulee, koska hän on hyvällä tuulella, häntä on just kehuttu ja hänen kaikki taitonsa on nähty ja huomattu. Sitten kun hänet kysyy jotain, niin sitten hän sanoo jonkun idean, että hän on voi jotain tällaista voisi tehdä. Niin sitten pitää tietenkin olla aina, että oh, mahtava idea ja tuohan sullahan on hirveän hyviä ajatuksia. Että me tavallaan niin kun osoitetaan valtavaa mielenkiintoa lasten omia ajatuksia kohtaan, myös vanhempien ajatuksia, vaikka ne nyt ei aina olisi niin hyviä ideoita. Mutta sä oot aina kiinnostunut kaikki ihmisten omista ajatuksista. Miksi? No siksi, kun ihminen kokee, että toi tykkää mun ajatuksista, toi niin kun arvostaa mun niin kun ratkaisuideoita, niin aivot alkaa tuottaa lisää ratkaisuideoita ja tämä niinku, tavallaan arvostus toisen ihmisen omia ideoita kohtaan kirvoittaa tätä luovuutta, mitä me halutaan. Muksuopissa on muitakin konsteja. Esimerkiksi tämä on aika kiva konsti, että lapselle tosiaan sanotaan, että mikä voimaeläin tai olento tai sankarihahmo voisi auttaa sua niinku oppimaan tämän taidon. Ja sitten tämä lapsi sanoo, onko se nyt sitten tiikeri tai nallekarhu tai koira tai mikä tahansa. Tai joku, tiedätkö, jalkapallosankari tai joku hämähäkkimies. No sitten kun se lapsi on sanonut sen, mikä hahmo häntä auttaa, niin sitten sulle tulee mahdolliseksi kysyä,
millä tavalla se auttaa sua? Millä tavalla se hämähäkkimies auttaa sua? Nyt lähtee lapsen luovuus kirpoutumaan. Kirpoutumaan, onko semmoista sanaa edes olemassa? Niin kuin lapsen luovuus lähtee käyntiin, koska hän voi miettiä, miten se, tiedät sä, Nalle tai se koira tai se kissa tai se tiikeri, miten se auttaa häntä. Ja se on niin kuin tavallaan kutsu, se on niin kuin sä puhut sitä lapsen luovaa kieltä. Ja sieltä alkaa tulla aivan ihania ideoita. Meillä on niin fantastisia keksintöjä, mitä lapset keksii, kun on hyvällä tuulella ja niiden omaa luovuutta niin kuin arvostetaan. Ja mä en edes tarkoita, voihan se olla, että se lapsi sanoo, en mä tiedä. Totta kai se voi sanoa, en mä tiedä. Mutta siltikin sillä saattaa olla joku hyvä kaveri, jolla on joku kiva idea. Se kelpaa tosi hyvin, koska jos kaveri ehdottaa jotain ideaa, sä katot lasta ja sanot, että no mitäs mieltä sä oot, olisiko toi kiva idea. Ja sit jos se lapsi hyväksyy, ja lapset hyväksyy paljon paremmin ideoita joltain toiset lapselta kuin meiltä, ainakin jos ne on vähän isompia, niin sitä se tarkoittaa se luovuus, että ne ideat ikään kuin kumpuaa sieltä, voisiko sanoa, asiakkaiden tasolta. Ja onhan se nyt paljon parempi pitkässä juoksussa, että kaikki ideat mahdollisimman paljon tulisi ihmisiltä itseltä, koska sitten kun asiat lähtee menemään parempaan suuntaan, niin sitten voi perustellusti sanoa, että hei, tehän oisitte tämän. Nämä on teidän ideoita. Tämä on sun idea. Sähän keksit tämän. Sen sijaan, että me ollaan niin tärkeitä, kun meidän terapeuttiset keinot auttoivat tätä lasta eteenpäin. Kukaan ei tykkää siitä, että joku ammatti-ihminen tulee ja parantaa. Se ei luo semmoista tunnetta, että minä pystyin, me osasimme ja me halutaan tätä agency. Nyt ne sanoo hienosti agency, niin kuin omaa kyvykkyyttä korostavaa. Ja sen takia, mitä enemmän ne ideat tulee ihmiset itseltä, enemmän agencyä, enemmän kyvykkyyden tunnetta. Ja se on hirveän tärkeää, koska ihmisten elämässä on ongelmia jatkuvasti. Ja jokainen ongelma, joka ratkaistaan, pitää ratkaista sellaisella tavalla, että se lisää sitä ihmisen agencyä. Muuten ollaan riippuvaisia lääkkeistä, terapeuteista, ammattiauttajista. Ja se jatkuu koko lopun ikää, se riippuvuus näistä viisaista parantajista sen sijaan, että se tapa, jolla ihmisiä autetaan, ikään kuin saa heidät tuntemaan, että minä osasin, jag kan, ich schaffs, minä pystyin siihen. Muksuopin nimi monella kielellä onkin, että minä osaan. Ehkä tästä tuli joku käsitys näistä kolmesta kukasta, joita voidaan pitää jonkunlaisena perusteluna tai teoreettisena lähestymistapana tai periaatteena, jotka ohjaa sitä meidän ikään kuin työskentelyä ja jotka toteutuu muksuopissa, mutta varmaan toteutuu monissa muissakin menetelmissä kuin muksuopissa. Ja sen takia mä oon sanonutkin monta kertaa, unohtakaa muksuopi, jos te ette välitä muksuopista. Ottakaa mieluummin nämä kolme kukkaa, koska mitä ikinä te teette, jos ne kolme kukkaa tulee siihen teidän työhön, niin silloin mitä väliä on? Onko kiinnostunut muksuopista vai ei? Ainoastaan sillä on väliä, että kolme kukkaa kaikki kukkaa.